iPodin edellistä jaksoa katsoi yli 2000 ihmistä ja meillä on jo reilu 100 seuraajaa. Ja siis me ollaan todella iloisia tästä. Joten me ajateltiin, että olisi aika esittäytyä. Mä oon Kaarina Karhu ja me tehdään iPodia. Meidän tiimiin kuuluu tuottaja Mirtta ja kuvaaja Eppu. Me haluttiin alkaa tekemään tätä podcastia sen takia, että meitä kiinnostaa tekoäly, yhteiskunta, kulttuuri, arvot, koulutus ja työelämä. Meidän mielestä tekoäly tulee vaikuttaa kaikkiin näihin asioihin ja jää nähtäväksi, että miten. Me halutaan keskustella asiantuntijoiden ja ihmisten kanssa, joilla on tosi mielenkiintoinen näkemys tekoälyä. Ja me halutaan, että se keskustelu on sellaista, että siihen pääsee oikeasti helposti mukaan, vaikka ei olisi aikaisempaa tietämystä sit tekoälystä. Mä toivon, että ihmisten unelmat pääsee oikeasti täyttyä ja me selvitetään, että miten. Mun oma matka tekoäly on alkanut joskus vuonna 2024 marraskuussa. Mä olin sellaisella kurssilla Jyväskylän yliopistolla. Me ruvettiin sitten opettelemaan LLM:ien käyttöä, eli laajojen kielimallien käyttöä. Silloin mä tein sellaisen päätöksen, että mä haluan muuttaa elämää, mä haluan päästä keskustelemaan sellaisia pöytiin, missä oikeasti jutellaan tästä tekoälystä. Ja nyt mun unelma on toteutunut. Me ollaan saatu tehdä upeita podcast-jaksoja, meillä on ollut niin huippuvieraita. On tosi kiinnostavaa kuulla näitä ihmisiltä, että miten ne ajattelee ja päästä keskustelemaan niiden kanssa. Seuraa iPodia, jos haluat ymmärtää tekoälyä paremmin ja jos haluat tietää, mitä ihmiset, jotka osallistuu tässä yhteiskunnassa tekoälykeskusteluun, ajattelee siitä syvemmin.